Mä en kestä kauempaa, nainen sä oot kaikkein kauneinta. Ja ketään tää myötä mennä tanssimaan. Tässä noin, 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 tässä noin, noin, noin. Sä voit saada pojan miehen tai poikamiehen, lätkäpelaajan tai voimamiehen, teknisen eron tai liikemiehen, TV:stä kukkasen ihmeen miehen. Jos se kiinnostaa Hollywood, mun kanssa sun elämä on honeymoon. Romantiikka ja vuodesta 86, sängystä mitä vaan vaadit mult. Mä joten vähän tyylikäämpää, mä sitä jotain mitä ei oo yksikään täällä. Ja ylipäätään mä yritän täällä sanoa, et sä kauniimpi ku yksikään täällä. Mä en kestä kauempaa, nainen sä oot kaikkein kauneinta. Ja ketään tää myötä mennä tanssimaan. Tässä noin, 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 tässä noin, noin, noin. Pistän vaan pöydän täyteen, tähän tää käsistä lähtee. Mä aion olla heveet, pistän vain kaikki menee. Epäkohtelias kieltäytyy, kun mä näin sut kaukaa nainen. Joten soita sun kotistarat myöhästyy ja mä tarjon tän illapäällä rakkaudenlainen. Älä kerro ääneen, vaan kuiskaa se. Tehdä jotain, minkä ikuisesti muistamme. Miks kaikista kiiltävät naiset on makuhuonees villemmät naiset? Kerro mulle. Jos se vaan sopii, ei mennä kotiin. Hotellista huone ja täynnä tarjotin. Skoolataan meille tää tulevaisuus. Ota noin pois, sota kiinni tosta koska Mä en kestä kauempaa, nainen sä